Fanttomi Mario. Lähetä joulutervehdyksen härmään näin puhelimitse. Vaikka joulu on rauhan joulu, juuri silloin luontat ja kelet kummasti piristyvät. Eivätkä suinkaan ole minä vaan te. No, itse otan ainakin aaton rennosti, mutta joulupäivänä sitten rikot ja olen taas valmis antamaan vitun niivityksiä siihen asti. Hyvät joulut! Vielä aattoaamuna Phantom kiertää kartsan ja mainakkaa hartsan, joka pengaalin sokoksessa rötöstelee. Vielä aattoaamuna nuori pyyvinös ikuisen kohta paistaa otsaluusen, hänet Phantom joulurauhaan johdattelee. Mutta illalla rikot paneelikone kainaloista hikoo, kun ovat yhden koon. Mutta illalla pukin tulon asti aika rientää joutuisasti, silloin Phantomi ikään kuin sovalla huilailee. Ja kun tullaan saunasta, pukki syöksyy luolaan, pykmi kansa sille kuola, pukki pellava päänä ihailun ansaitsee. Phantom välihousuissa joulupukin ottaa vastaan, sanoo tälle ainoastaan vanhat mestarin, tässä nyt toisiaan ihastelee. Soita pukki! Illalla rikot paneelikone kainaloista hikoo, kun ovat yhden koon. Mutta illalla pukin tulon asti aika rientää joutuisasti, silloin Phantomi ikään kuin sovalla huilailee.